Se olisi vähän liikaa tälle vuodelle. Ärsyttää se, jos joku sääliimaa. Mä oon joskus ehkä ennenkin sanonut, että mitä mä tähän yleensä laitan. Että mikä sua vaivaa? Mä oon aika semmonen kaikki tai ei mitään ihminen. Tota kaikki oli tosi vaikea sisäistää. Ja tervetuloa taas seuraan uutta vlogia täältä Texasista. Mä ajattelin, että mä kuvaan tälle vlogille nytten tän sunnuntaipäivän, kun mä oon yksin täällä puuhastelemassa kotona. Tai no, en mä ihan yksin oo, koska... Tuleekin toi yksi Australian paimenkoira varmaan. I know, it's Kai. Joo, it's a friend. En oo yksin, en. Okei, okay, can mama continue? Yes. Niin, en suinkaan ole yksin täällä, koska täällä on nää koirat. Mutta joka tapauksessa mä laitoin noin viikko sitten Instagram-storiin sellaisen boksiin, mihin saitte laittaa siihen samaan boksiin tyyliin, jos on jotain kysymyksiä, mihin haluaisitte, että vastaan vlogilla, tai jos on jotain aihetoiveita tai sellaisia puheen aihetoiveita, että jos jostain tietystä aiheesta haluaisitte, että puhun vlogilla, niin niitä tuli tosi mukava määrä ja kiitos oikeasti kaikista niistä. Mä oon ihan yllättynyt siitä, että kuinka moni sitten laittoi niitä. Ja mun olisi nyt tarkoitus toteutella niitä sitten tässä ennen sitä meidän elokuun lopussa olevaa Suomi-matkaa, ja varmaan ennen sitä matkaa sitten haluan tehdä jotain semmosia vlogeja, mitkä ehkä liittyy siihen matkaan tai muuta. Joten katsotaan, kuinka paljon mä kerkeen toteuttaa nyt toiveita ennen nyt sitä reissua, mutta mähän voin sitten aina myöskin palata näihin sen reissun jälkeen. Mutta heti tässä vlogissa mä ajattelin toteuttaa kaksi näistä. Ja tämä, että mä niin kun toteutan näitä, niin ei nyt tarkoita sitä, että näitä ei sitten jatkossa tulisi ollenkaan, että nyt ne on toteutettu ja nyt niitä ei sitten enää tule, mutta joka tapauksessa niin tämä on nyt eka tämmöinen vlogi, missä sitten tulee olemaan jotain tällaisia juttuja, mitä te toivoitte. Ja siellä oli muun muassa sellaista, mitä syön päivässä video toivottiin tai mitä syön viikossa, niin tänään mä tuun näyttää kaikki jutut, mitä mä syön. Mä en edes tiedä, että mitä kaikkea mä tuun vielä syömään tänään, mutta joka tapauksessa näytän niin kuin silleen realistisesti kaiken, mitä mä nyt tänään syön. Ja sitten tänään mä tuun myöskin vähän siivoileen, enemmän tai vähemmän, joten mä sitten kuvailen myöskin sitä siivoilua, koska siitä myöskin toivottiin, että jotain siivousvlogia olisi kiva katsella. Joten semmosia juttuja ainakin nyt tiedossa tällä vlogilla ja varmasti siis kaikkea muutakin, mitä päivän aikana täällä puuhailen. Seuraavaksi mä oonkin lähdössä tästä sitten koirien kanssa aamulenkille. Täällä on yllättävän vilkas sunnuntai-aamu. Yleensä tähän aikaan, kun mä jään koiriin lenkille, niin ei tuu vastaa juuri ketään. Täällä pitäisi nytten tulevina päivinä iskee ilmeisesti hurrikaani. Ei onneksi kai iske nyt tänne Houstonin alueelle. Se olisikin ollut, kun meillä olisi tornado täällä silloin pari kuukautta sitten, niin jos nyt olisi joku hurrikaani, niin se olisi jo vähän liikaa tälle vuodelle, mutta joo, niin se kuitenkin iskee Texasiin, tai niin kuin ländää tänne Texasiin. Me tullaan ilmeisesti kuitenkin saamaan siitä tosi paljon niitä sateita, niin tulee sataa nyt tosi paljon tulevina päivinä. Nää tämän puun lehdet on mun mielestä tosi kauniita. Aika random kommentti kyllä tähän väliin. Pyöräilijöitä on tosi paljon liikkeellä tälle aamulla. Nytkin mä näin kolme tuossa samassa kohdassa. Niin kuin sellaista kunnon pikapyöräilijää. Täytyy myöntää, että joka kerta kun mun herätyskello soi, niin mä oon silleen, tää aamulenkki ei houkuttele yhtään. Mut joka kerta kun mä oon täällä aamulenkillä, niin että mä oikeasti rakastan tätä. Tää, niinku, tää on ehkä yks parhaista niinku, rutiineista lähteä tälleen heti aamusta lenkille. Päivä alkaa automaattisesti
No ainakin jos ei ole PMS, niin alkaa hyvin. Mä voin kuvitella, että mulla on varmaan jokut hikiviikset nyt, mutta se nyt ei todellakaan yhtään yllätä täällä Texasissa. Se on ihan perus. Mä pesen aina mun kasvot vasta ton aamuleikin jälkeen, koska siinä ei oikeastaan mitään järkeä pestä niitä ennen sitä, koska sit ne on jo ihan hiessä. Niin kivempi sitten olla freesinä lenkin jälkeen ja vaihdon kanssa paidan. Niin ei tarvi olla hikisessä paidassa. Ja nyt mä alan tekemään aamiaista. Huomenta ja jotenkin muutenkin niin energia ja just se, että kuinka... Kukaan ei varmaan ole tästä aamiaisesta yhtään yllättynyt. Eli mulla on täällä taas nämä basic leivät, mitkä mä teen tyyliin joka ikinen aamu. Eli tässä on tällaista vähän niin kuin paahtoleivän tyylistä. Sitten on juustoa, kurkkuu ja kananmuna laitettu puoliksi kummallekin puolelle. Tosi paljon ja sitten olen taas istunut täällä sohvan nurkassa jonkin aikaa ja selannut somea. Tuli tossa mieleen juttu, mistä mä oon ennenkin ehkä maininnut vlogilla, mutta siitä on jo vähän aikaa, joten vaikka mä olisinkin sanonut tämän joskus aikaisemmin, niin sanonpahan nyt tämän uudelleen. Että mä rakastan niin paljon sitä, että mä tykkään mun arjen vähän niinku kummankinlaisista puolista. Tai mä en oikein tiedä, miten nyt taas laittaa tämän silleen jotenkin hienosti sanoiksi. Mut silleen siis, että mä tykkään siitä, että me ollaan Austinin kanssa molemmat kotona ja meillä on ne omat meidän rutiinit ja miten meidän päivät yleensä menee ja esimerkiksi me herätään yhdessä aamulla ja viedään yhdessä koiri ulos, syödään yhdessä aamiaista ja pidetään ne meidän aamiaisen yhteydessä olevat jutteluhetket ja näin. Mutta sit musta on myös ihanaa, että mä osaan niin paljon nauttia myös näistä mun omista päivistä, kun mä oon yksin kotona. Tietenkin se nyt vähän vaihtelee senkin mukaan, että minkälainen mielentila itsellä niin kuin silloin on. Pääasiallisesti, kun mä oon enää normaali oma itseni, eikä oo mitään sen ihmeellisempää mielen päällä, niin mä rakastan myöskin olla yksin kotona. Ja mä tarviin myös näitä päiviä, kun mä oon ihan täysin yksin kotona. Mä saan olla vaan omien ajatusteni kanssa tai kuunnella just jotain mun podcasteja. Tai no kyllähän mä silloinkin voi kuunnella podcastia, kun Austin on kotona ja kuuntelenkin, mutta musta tuntuu, että mä nautin niistä ehkä enemmän silloin, kun mä oon yksin kotona. Mut tykkään tosi paljon siis ihan olla pelkästään omien ajatustenkin kanssa, ettei koko ajan tarvi olla jotain taustalla, vaikka usein onkin joku podcast. Mut niin, mun mielestä on ihanaa, että mä osaan myös nauttia näistä päivistä. Eikä silleen, että mä vaan olisin täällä kotona ja odottaisin, että Austin tulee kotiin ja sitten kun Austin on kotona, niin sitten on kiva ja sitten voin nauttia elämästä ja näin vaan. Niin. Kiva, että myös nämä päivät on mulle tosi mieleisiä. Välillä on just törmännyt siihen, että ihmiset on vähän silleen, että yli säälii mua silleen, että voi siellä, kun sä vaan kotona oot yksin ja näin. Ja mä oon vaan silleen, että ei teidän tarvitse säälii mua. Tai silleen, mua jopa ehkä vähän ärsyttää se, jos joku säälii mua, koska mä oon ihan täysin fine. Tai silleen, mä nautin mun olostani. Ja mulla on niinku ne omat jutut, mitä mä teen. Ja esimerkiksi mä pystyn uppoutumaan näiden blogienkin editointiin paljon paljon paremmin silloin, kun mä oon yksin täällä kotona ja kukaan ei ole keskeyttämässä sitä, mitä mä teen. Ja yleensä mä en edes, tai semiharvoin editoin blogia silloin, kun Austin on kotona, että yleensä nämä päivät on sitten sitä varten ja niin kuin tollaisia siivoamisjuttuja varten ja muuten. Niin mun mielestä se on jotenkin, en mä tiedä, kummallista se, että jotkut ihmiset tavallaan vähän niin kuin säälii mua. Kyllä mä toisaalta sen ymmärrän, että jos on itse vaikka tosi semmoinen ihminen, että kaipaa hirveästi sitä, että näkee ihmisiä ja menee sinne tänne tonne, niin voihan se olla vaikea ymmärtää, että miten joku voi olla tyytyväinen siihen, että viettää paljon aikaa yksin kotona, puuhastellen asioita kotona tai näin, mutta mulle se on mieleistä puuhaa. Ja totta kai siis mullakin on niitä hetkiä, milloin musta tuntuu, että vitsi, nyt olisi kiva, jos olisi seuraa, tai nyt olisi kiva vaikka mennä johonkin tai muuta tällaista. Et en mä nyt sano, että noita hetkiä ei ikinä olisi, mutta pääasiallisesti mä kuitenkin oon ihan täysin fine ja pidän olostani täällä kotona.
Ja myöskin siitä, että jos joku vähän niinku säälii mua, niin sit tulee sellainen olo, että ihan kun mä olisin joku avuton ihminen, joka ei voisi itse vaikuttaa omaan elämäänsä ja omaan tilanteeseensa. Että jos mä en ole tyytyväinen mun elämääni, niin mä voin sitten tehdä sen päätöksen, että mä haluan tehdä jonkun muutoksen sen asian suhteen. Että mä oon ihan, niin, mä oon aikuinen ihminen, joka voi itse tehdä omat päätöksensä. Mä aloin tekemään itselleni nytten tällaista chia-panukasta myöhemmäksi, hautuin tonne jääkaappiin. Mä oon joskus ehkä ennenkin sanonut, että mitä mä tähän yleensä laitan, mut mä oon laittanut näitä chia-siemeniä, sit kauramaitoa, hunajaa ja kanelia. Näitä mä laitan yleensä semmonen about 2 ruokalusikallista. Noin. Sitten tätä kauramaitoa vähän summan mutikalla, mut yritän olla laittamatta liikaa, koska joskus mä oon laittanut vähän liikaa, niin tää ei oo silleen hyvin hyytynyt. Okei, ehkä vielä vähän enemmän. No niin, ehkä toi on hyvä määrä. Sitten loraus tätä hunajaa ja ripaus kanelia. Ja sitten vaan kaikki sekasin ja jääkaappiin. Seuraavaksi mä tyhjennän tiskikoneen ja laitan tiskejä sitten sinne koneeseen, näitä likaisia tiskejä. Varsinkin kun meillä on toi saareke, missä on toi lavuaari tuossa keskellä tota keittiöä, niin musta tuntuu, että noi tiskit on tosi semmonen iso juttu mulle, että jos tuolla on tiskejä altaassa ja tiskikone on täynnä, niin siitä tulee heti vähän sellainen jotenkin sotkuisempi fiilis. Ainakin mulle itselle tähän koko asuntoon. Ja sitten toinen on nämä sohvatyynyt, että jos nämä on ihan tälleen sekasin, niin siitäkin mulle tulee helposti semmonen sotkunen fiilis. Ja nyt mä näen tuolla hämähäkin. Hitsi vieköön. Toi on kyllä miinus tässä asunnossa. Vaikka muuten rakastankin tätä asuntoa, että täällä on ihan sikana hämähäkkejä tähän aikaan vuodesta. Niin, koirat ja Austin aina vähän heittelee näitä tyynyjä täällä ympäriinsä, niin niitä saa koko ajan olla nostelemassa. Koirat on niin symppiksi, kun ne aina menee itsekseen tänne makuuhuoneeseen noille paikoilleen. Earl on tuossa Austinin paikalla ja sitten Bellu on tuolla omassa sängyssään. Tuolla tuli muuten tosi pimeetä nytte ulkona ja taisi alkaa sataa vettäkin. Lounaaksi mä lämmitin itselleni makaronilaatikkoa. Mä tein tän muutama päivä sitten, niin mä oon nyt viime päivinä syönyt tätä, tai me ollaan syöty tätä. Siihenhän kuuluu tietysti ketsuppi, ainakin jos multa kysytään. Jos Austinilta kysytään, niin se voi tukea makaronilaatikkoon tyyliin mitä vaan, niin kuin vaikka jotain niin kuin hot sauce, tai sellaista tulista kastiketta se saattaa laittaa. Mä vaan aina silleen, että mikä sua vaivaa? Ketsuppi on ainut oikea vaihtoehto.
Olisi tavallaan kiva, jos jokaisen ruoan yhteydessä olisi joku semmoinen salaatti, mutta mä oon tosi laiska tekee mitään salaatteja. Yleensä mun vihreydet ynnä muut siinä ruoan kyljessä on todella basicia, tyylin kurkkuja tai tomaattia, ja nyt mä en edes jaksanut vilkkoa näitä tomaatteja, vaan mä syön nää vaan suoraan tästä tomaatti mikäliä muovirasiasta. Tällaista siis tänään lounaaksi. Leikin tuossa koirien kanssa jonkin aikaa. Sitten laitoin noi puhtaat vaatteet tonne kuivriin ja laitoin pesukoneeseen lisää vaatteita, niin nyt on pyykkikori tyhjänä. Se on aina jotenkin tosi sellainen miellyttävä tunne, kun se kori on aivan täysin tyhjä. Ulkonakin alkaa pikkuhiljaa kirkastuun, niin ehkä mä voisin kohta hipsiä tonne salille. Tarkoitus kävellä vaan juoksumatolla ja että se olisi niinku se mun päivän treeni, mutta siinä mä tulin tsekkaan, että olisiko tää Peloton pyörä nytten toiminnassa ja se oli. Ja kun mä en ole pitkään aikaan päässyt pyöräilemään sillä, niin tietysti mä halusin vähän pyöräillä, niin mä ajattelin, että mä otan jonkun semmosen tosi kevyen treenin. Mut siis se ei todellakaan ollut niin kevyt, mitä mä olin ajatellut, joten nyt mä oon ihan puhki. Mutta teki ihan sairaan hyvää. Toi oli niin kivaa pitkästä aikaa. Mä olin suunnitellut, että mä söisin välipalaksi nyt tän treenin jälkeen sen mun chiavannukkaan, mutta se, joka on ihan vielä valmis, mä vähän sekoittelin sitä, että se hyytyy paremmin, niin mä syön sen sitten ehkä tyyliin joskus iltapala-aikaan, tai milloin se ikinä sitten onkaan valmis. Mutta mä ostin eilen tämmösen proteiini-shakein mikäliä. Mä en kauhean usein osta tällaisia, mutta aina välillä ostan, jos näen jossain, niin mä oon sellainen, että no, toi on ihan hyvä joskus välipala. Niin mä nyt sitten juon ainakin osan tästä välipalaksi. Kun mä oon syönyt välipalaa, niin jos nyt ei ala satamaan taas, mä en oo ihan varma, kun toi sehän on jotenkin tosi tommonen epävakaa, niin se saattaa ihan tosi äkkiäkin muuttuu, vaikka näyttäisikin säätiedotus siltä, että ei ala satamaan pian. Mut jos ei ala sataa, niin mä vien sitten koiria ulos tämän mun välipalan jälkeen. Tuolta kuivurista tulikin just noi puhtaat vaatteet. Tämä myttyneen tässä näin. Niin mä laitan nää nyt nopeasti tokas paikoilleen tänne hyllyilleen ja henkareihin. Ja sitten lähden heidän kanssa ulos. Mä huomaan, että varsinkin silloin kun mä oon yksin kotona, niin mulle käy aika paljon silleen, että mä oon just olleet, mä teen nyt tän jutun ja sitten mä lähden koirien kanssa ulos. Mutta siitä mulle tuleekin joku muu juttu mun eteen ja mä oon silleen, että eikö mä teen sittenkin vielä ton jutun ja sit mä lähden koirien kanssa ulos. Ja onneksi mä en oo luvannut niillä mitään, niin ne ei tiedä. Nykin mä oon tehnyt tässä jo muutaman jutun sen jälkeen, kun mä sanoin, että mä syön välipalaa ja sitten mä menen koirien kanssa ulos. Mä laitoin muun muassa tonne meidän makkariin sellaista mikäliä valkoista pulveria sinne mattolattiaan, ei kun koko lattia mattoon, se on sen nimi. Nyt se silleen jotenkin freesaa sitä koko lattia mattoa, kun sitten mä imuroin sen pois, kun mä alan lenkin jälkeen imuroimaan, niin imuroin sen pulverin sieltä pois, mutta sen pitäisi niinku vetää sieltä jotain hajuja tai semmosia, että kun meillä on just lemmikkejä, koiria, niin niin, se niinku freesaista. Olipa taas tosi hyvä selitys. Joskus näiden kahden kanssa on sellaisia lenkkejä, tai useimmiten on sellaisia lenkkejä, että kaikki menee tosi smoothisti ja on kiva lenkkeillä. Mut sit on sellaisia sirkuslenkkejä. Milloin tuntuu, että koko se lenkki on yhtä kaaosta ja tää ulkoilu on vähän ollut sellainen. No niin, nyt on ulkosirkuksesta selvitty ja tää chiavanukas oli tullut valmiiksi sillä välin, tai ainakin ihan tarpeeksi valmiiksi, niin mä laitoin tähän päälle vielä mustikoita ja sit pähkinöitä, niin mä syön tän nyt tästä ja sitten mä juon loput, mitä mulla jäi tästä jäljelle. Sit kun mä oon syönyt tän, niin mä aloitan vihdoin päivän siivouspuuhat.
katsotaan, kuinka paljon mä jaksan nyt enää siivota tänään, kun tein vähän roskaamman treenin, mitä mä olin ajatellut, ja sitten mä oon käynyt just koirien kanssa lenkeillä ja muuta kaikkea aktiivisuutta, niin rehellisesti sanottuna alkaa olla jo vähän puhki, mutta kyllä mä haluaisin ainakin imuroida, ja sitten haluaisin laittaa ainakin noi pyyhit, mitä on nyt tuo kuivurissa, ja niin, katsotaan, että teenkö vielä sitten sen jälkeen jotain muuta. Ennen kuin mä alan imuroimaan ton makuuhuoneen, niin mä vedän tällä tuolta koko lattiamaton rajasta, kun sinne menee jotain koirankarvoja ja muuta, mitkä ei lähde imurilla, niin ne lähtee sitten paremmin imuriin, kun ne on eka vedetty sieltä koko lattiamaton ja seinän välistä pois. Sitten tää on ihan täydellinen siihen, että mä vedän tästä sängyn reunalta koiran karvat. Mun täytyy sanoa, että jos mun yksi huone pitäisi tästä valita tästä asunnosta, että mihin mä keskityn, jos mulla ei ole aikaa siivota koko kämppää täydellisesti, niin tää makuuhuone on kyllä ehdottomasti semmonen, mihin mä keskityn, koska kuitenkin me kaikki koiria myöten nukutaan täällä makuuhuoneessa, niin mä haluun, että tää on siihen nähden mahdollisimman puhdas. Mä alan olla done mun päivän kanssa. Mä en nyt tähän olkkariin kautta keittiöalueeseen keskittynyt mitenkään sen kummemmin tai niinku semmosiin yksityiskohtiin. Mutta täytyy sanoa, että mä oon aika semmonen kaikki tai ei mitään ihminen. Ja nyt kun muun muassa Astonilla on täällä levällään tässä pöydällä kaikki nämä tämmötteet jutut ja sit meillä on toi mutapyyhe tossa, kun on näitä sadepäiviä, niin kun koirat menee tohon ulos, niin tohon tarttuu ne isoimmat mudat, kun ne tulee sisään, niin jotenkin musta tuntuu, että mä en saa tätä silleen niin siistiksi kuin mä haluisin, niin mä tein nyt tänne alueelle vaan semmosen ihan perussiivouksen. Että täällä on niinku susta perussiistiä, niin on hyvä olla sit taas tulevat päivät täällä. Ja nyt meitsi hyppää suihkuun. Mä oon niin ällö sen mun treenin ja kaiken muun jälkeen, mitä mä oon tehnyt. Olipas ihanaa käydä suihkussa. Ja muuten, kun mä näytin pari vlogia sitten, että mä ostin sen sellatteen vartalonpesuaineen. Ja mä en silloin oikein tiennyt, että miltä se tuoksuu, mutta mä halusin kokeilla sitä. Niin pakko sanoa, että se tuoksuu kyllä aivan ihanalta. Siis tulee oikein semmonen niinku ekstra hyvä fiilis, kun sitä laittaa vartalolle. Mä laitoin nyt vielä hetkeksi aikaa vaatteet päälle ja tulin vähän rullaileen tänne meidän makuuhuoneeseen, koska mulla on selkä ihan sairaan jumissa. Johtuu varmaan siitä, että mä istun kaikissa vinkura-asennoissa ja sitten mulla oli siis selkä tosi jumissa tänään aamulla, kun mä heräsin. Eikä varmaan kaikki, mitä mä tänään puuhastelin ja kyyristelin, niin hirveästi auttanut asiaa, niin nyt on pakko vähän availla sitä tuolla rullalla. Mutta mä ajattelin kans vastata nyt tässä ekaa yhteen, tai no en, se ei ollut varsinaisesti kysymys, niin mä tiedän, onko se niinku vastaamista, mutta tää oli tällainen aihe toive, kun että kiinnostais, miltä susta tuntuu nyt asua siellä, onko erilaiset fiilikset vaikka kun aluksi ja niin edelleen. Niin mä ajattelin nyt tähän liittyviä ajatuksia vähän tässä höpötellä. Jos mun pitäisi jotenkin kiteyttää se, että miltä musta tuntuu nyt asua täällä verraten sit siihen 5 vuoden takaiseen, kun mä muutin tänne. Mä en nyt laske mun vaihtovuotta tähän ollenkaan, koska niin kuin uusille seuraajille niin mä olin siis tosiaan täällä vaihtarina vuosina 2013-2014, niin silloin asuin täällä sen about 10 kuukautta, tai kauan se nyt vaihto kestää. Mut musta tuntuu, että jos mä oon vertaa siihen vaihtovuoteen, niin sitten tästä tulee jo niinku kokonaan eri tarina, koska silloin musta tuntuu, että mä koen paljon enemmän sellaista kulttuurisokkia tai muuta, mutta sitten silloin 5 vuotta sitten, kun mä muutin tänne syksyllä 2019,
niin silloin musta tuntuu, että mä en kokenut enää mitään sellaista suurta kulttuurisokkia, mutta asiat oli kuitenkin tietyllä tavalla sellaisia, niin kun, siinä oli tietynlaista sellaista, tiedättekö, uutuuden viehätystä ja sellaista epäuskoa, että okei, että mä oon nyt täällä ja mä oon, niin kun, mä oon täällä nyt jäädäkseni. Tai silleen, että me ollaan lähetetty ne kaikki maahanmuuttoon, paperit ynnä muuta, ja mä oon nyt siinä niin kuin maahanmuuttoprosessissa, ja tää on nyt mun koti. Et jotenkin tota kaikkea oli tosi vaikea sisäistää, ja siinä oli edelleenkin tosi paljon sitä sellaista, että me vaikka käytiin paljon sellaisissa paikoissa, missä me oltiin kaikkien vuosien aikana paljon käyty, kun mä olin vierailut täällä niinä meidän niin kuin kaukosuhdeaikoina, niin me hirveästi fiilisteltiin kaikkia sellaisia tosi nostalgisia juttuja ja paljon useimmin ehkä mietti silleen justiinsa, että vitsi, että mä en voi uskoa, että nyt me vaan eletään meidän elämää yhdessä täällä, että tää on ihan hullua. Ja sit siinä oli myöskin ehkä semmonen epävarmuus ja pelko kuitenkin siitä, että mitä jos nyt me ei olla lähetetty jotain tosi tärkeää paperia ja tää koko maahanmuuttoprosessi menee ihan pieleen. Ja siis mä en hirveästi edes missään somessa tai missään puhunut siitä koko maahanmuuttoprosessista, koska se oli jotenkin niin sellainen iso juttu ja niin sellainen, mikä tuntui musta tosi semmoiselta pelottavalta ja epävarmalta ja näin. Ja siis se kesti kuitenkin sen 1,5 vuotta, kunnes mä sain sitten sen oleskeluluvan, eli sen green cardin. Niin tuntuu, että kaikki oli vaan tosi sellaista maagista ja eksoottista siinä alussa. Ja sit kun oli vaikka jotain juhlapyhiä, niin kuin Thanksgiving ja joulu ja Halloween ja mitä näitä nyt on, niin me koettiin ne kaikki vähän niin kuin ekaa kertaa yhdessä. Vaikka joo, mä olin joskus aikaisemminkin tietysti, tai oltiin yhdessä niin kuin koettu niitä täällä ja näin. Mutta nyt me saatiin kokea ne niin kuin kaikki silleen peräkkäin, niin sekin oli tosi siistiä. Ja siis vaikka me asuttiin, niin kuin mä sanoin yhdellä vlogilla, niin alkuun se eka vuosi Austinin vanhempien kanssa samassa talossa, ja ei ollut silleen semmoinen oman näköinen koti, ja elämä ei ehkä tietyllä tavalla näyttänyt täysin semmoiselta oman näköiseltä, jos vertaa vaikka nykyhetkeen, niin silloin se ei ihan hirveästi kuitenkaan haitannut, koska siinä oli vaan niin siinä sellaisessa kuplassa, että tapahtuuks tää oikeasti tyylisesti. Koska me oltiin kuitenkin oltu kaukosuhteessa se about 6 vuotta, niin se, että me nyt niin kuin elettiin meidän elämää yhdessä, niin se oli kyllä tosi hullu juttu. Niin tollasia fiiliksiä mulla oli tosi paljon silloin alkuun, kun mä muutin tänne. Mutta sitten tällä vuosien varrella mä sanoisin, että asiat on just silleen tosi normalisoitunut, mikä on täysin normaalia, tai silleen kaikkien asioiden kanssa vaan tapahtuu silleen, että lopulta se vaan tuntuu ihan sellaiselta perusarjelta ja normaalilta, ja niin on käynyt tässäkin asiassa. Että vaikka mä edelleenkin nautin mun elämästä tosi paljon ja viihdyn täällä mielettömän hyvin ja tää tuntuu superkodilta, niin samalla kaikki tuntuu myös todella, todella normaalilta, että hirveän moni asia ei enää mua silleen hyvässä eikä pahassa yllätä täällä asumisessa. Ja musta tuntuu, että välillä näille vlogeillekin mun on tietyllä tavalla vaikea ehkä kertoa vaikka jotain kulttuurieroja tai semmosia, koska mä en enää niin hyvin muista, että miten vaikka Suomessa tehdään tai miten Suomessa ajatellaan. Totta kai mä nyt joitain asioita muistan. Mutta kyllä mulla on tullut myös paljon yllätyksiä vuosien varrella, jos vaikka mun vanhemmat on ollut täällä ja sit ne on huomauttanut jostain asiasta tai sanonut, että hei, tää on eri tavalla, niin sit mulla on tullut semmoinen aha-elämys, että aha, no niinpä muuten onkin, että en mä edes tajunnut tota. Tai silloin kun mä itse kävin Suomessa viimeksi, niin mä olin tosi yllättynyt siitä, että mulle tuli semmoinen kunnon reverse kulttuurisokki. Moniikan asioita mä en ollut yhtään enää muistanut, että Suomessa on vaikka tietyllä tavalla tai muuta. Ja mä myöskin odotan sitä nyt tässä meidän tulevassa Suomi-reissussa, että pääsee taas jotenkin näkeen, että millaiset ne omat fiilikset on, saati sitten Austinin fiilikset, koska sekin tulee varmasti pointtaan sieltä juttui, että mitä se huomaa, että on tosi eri tavalla, niin
se on mun mielestä ihan super mielenkiintoista. Ja mä tuun siis kuvailemaan siitä meidän Suomi-reissusta kanssa blogeja, videoita ja sen sellaista, kun siitäkin tuli toive, että olisi kiva nähdä Austinin reaktioita sitten Suomessa kaikesta, niin niitä tulee varmasti näkymään. Välillä on tietyllä tavalla ehkä ikävää niitä fiiliksiä, että kaikki oli tosi sellaista just maagista. Mut sit taas samalla nyt on myöskin tosi hyvä. Ja se on musta tosi ihanaa, että tää tuntuu niin kodilta. Et nyt mulla ei oo enää niin semmonen olo, että mä oon Suomessa asuva ihminen, joka nyt vierailee täällä, vaan mulla on tosi semmonen olo, että täällä mä oon niinku kotona. Ja mä ehkä enemmänkin vierailen Suomessa, vaikka totta kai Suomi varmasti aina tulee mulle oleen se kakkos kotimaa. Mutta nyt mulla on tosi vahvasti semmoinen olo, että tää on nyt se mun koti. Ja kun mä tuun tänne, niin mä tuun kotiin. Ja kun mä menen Suomeen, niin mä menen just silleen vierailulle sinne. Mutta samalla kotiin. Tai silleen, mä en tiedä, miten ton asian oikein selittää. Mutta silleen hyvällä tavalla tää tuntuu vaan tosi sellaiselta kotoisalta paikalta ja jollain tapaa mun sielussa on sellainen rauha täällä. Mut kyllä mun täytyy sanoa, että jos mä en olisi ollut täällä ollut silloin vaihdossa noin 10 vuotta sitten ja vierailut täällä kaikkien niiden meidän kaukosuhdevuosien aikana, niin varmasti mun sopeutuminen tänne olisi varmaan ollut paljon vaikeampaa. Et nyt mä koen, että se on ollut tosi helppoa, koska periaatteessa just kaikki oli jo tuttuu entuudestaan, ja ne semmoset huonommatkin puolet niin ei kuitenkaan tullut mulle minään yllätyksenä, vaan mä vähän niinku tiesin, mihin mä olin ryhtymässä. Mut tollasia ajatuksia nyt tästä aiheesta herää. Ehkä jos mulla herää vielä jotain muita ajatuksia, niin mä voin sitten jossain myöhemmässä vlogissa ehkä jatkaa tätä, mutta niin, kiteytettynä ihanaa, mutta myöskin tosi normaalia nyt asua täällä. Nyt mä istun täällä iltapala pöydässä ja tältä näyttää tällä kertaa mun iltapala. Mä en yleensä syö tällaista kunnon ruokaa enää tähän aikaan. Kello on kuitenkin varmaan jotain, olisiko se jotain 7 tyyliä. Mutta tänään nytten syön makaronilaatikkoa, eli samaa kuin lounaaksi, ja sitten tomaattia ja sitten mulla on täällä pepsiä ja näin. Niin tän nyt tästä syön nopsaa. Tulin tänne sängyn pohjalle vihdosta viimein päivän jälkeen. Ja mulla on täällä tämmönen välipala. Eli loput tämmöset kuivatut mangon palaset. Ja mun on sanottava tästä, kun mä oon nyt näyttänyt täällä blogilla, että mitä mä oon tänään syönyt. Niin tää on vaan semmonen esimerkkipäivä täysin. Että tämmönen oli nyt tää päivä. Mut joku toinen päivä voi näyttää täysin erilaiselta. Voisin kyllä jatkossakin tehdä näitä aina välillä, että näytän kaiken mitä mä syön, niin sit tulee myöskin vähän sitä variaatioa siihen, että se voi näyttää joko tältä, tai tältä, tai tältä. Mutta joo, tää oli nyt ruokien puolesta tällainen päivä. Mä puuhastelin tossa vähän vielä koirien kanssa, ja sitten mä oikein silleen himoitsin, että mä saan alkaa editoimaan tätä blogia jo. Mä pitkään mietin tänään illalla, että alaks mä nyt editoimaan vai eiks mä alan editoimaan, koska mä tiesin, että jos mä aloitan sen, niin sit mä oikein koukutun siihen ja mun on vaikea lopettaa, niin nyt kello on jotain melkein 11, koska mä sitten aloin editoimaan tätä blogia. Ja siis hyvä, kun pääsin edes alkuun siinä raaka-leikkausasiassa tai mikä nyt onkaan, kun mä laitan niitä klippejä silleen yhteen, niin sit vlogista tuli jo melkein vartin pituinen, tai tästä vlogista. Niin jos olet selvinnyt tän superpitkän yhden päivän vlogin loppuun saakka, onneksi olkoon ja kiitos. Jos oot tykännyt, niin laita ihmeessä tälle vlogille peukku pystyyn. Nyt on aika mun pestä hampaat ja tehdä muutenkin kaikki iltapuuhat ja sitten mennä nukuun. Kiitos, kun olet katsonut tämän vlogin ja nähdään sitten seuraavan vlogin parissa. Siihen asti. Moikka!